Tässä videossa sitten on menty Tapulasta löytyvän linkin kautta tämmöiseen online editoriin, jossa voidaan tehdä nettisivua. Siihen on lisätty taulukko, jolla on saatu tämä sivun rakenne aikaiseksi. Sitten tänne on lisätty tekstejä ja kuvia. Nyt kun käytetään online text editoria, niin on hyvä laittaa tänne kuvaan aina koko tämä urli, eli koko se osoite siihen, että pelkkä tiedoston nimi ei nyt riittänyt, kun tätä ei ole niin kuin tallennettu mihinkään, niin tarvitaan kuvaan koko osoite, jolloin se sitten näkyy tässä. Jos pistäisi pelkän tiedoston nimen, niin saattaisi toimia, mutta tässä editorissa näkyy sellainen puuttuvan kuvan merkki. Kun sivu on saatu valmiiksi, painetaan source-painiketta. Tässä tämä talletus ei jostain syystä ole mahdollinen, niin joudutaan source täältä maalaamaan tämä koko koodi ja sitten hiiren oikein ja copyin leike pöydälle meni tämä koodi. Tarvitaan semmoinen Windows-ohjelma kuin Notepad. Windowsin suurennuslasiin voidaan kirjoittaa Notepad ja sieltä löytyy tämmöinen Notepad, johon sitten voidaan hiiren oikealla paste liittää. Ja tästä mä voin tallettaa tämän sitten U-levyasemalle public html-kansioon nimellä index.html ja sen jälkeen mulla on nettisivut saatu valmiiksi. Jos en ole koulun koneella, niin ei näy U-levyasemaa, silloin mun tarvii tallettaa tää johonkin muualle ja mennä intrasta työkaluista omiin tiedostoihin ja verkkolevyihin ja sieltä voidaan sitten etsiä. Tämä nyt näköjään hidas, no joo, aukes on se. Sieltä voidaan sitten etsiä se public html-kansio ja mennä sinne ja sitten tuolla choose-failella käydään etsimässä omalta levyltä se index.html-tiedosto ja lähetetään se tuonne, niin sitten tuo lataa ja sillä tavalla saadaan